Eklein oli suuri kesäjuhla, juhannus. Karjala-Suomi-ystävyysseura, Chalnan Tuomi-etnokulttuurikeskuksen tai Chalnan hallinnon kerran järjestetty Proesnika-Viitanan kylässä. Siellä sai tutustua inkerin suomalaisiin sekä karjalaisiin perinteihin maistella karjalaista syömistä, kisata tai katsoa folklooriryhmien konserteja. Proesnikassa kävi meidän toimittaja Nadežda Momotova. Haluaisin kiitä niitä ihmisiä, jotka ylläpitävät omaa kulttuuriaan ja perinteitään. Heidän toimintaan ansiosta me tänään voimme nauttia kauniista suomalaisista lauluista ja tansseista. Viitanan Käenmäellä järjestettävästä kulttuuritapahtumasta on tullut jo hyvä perinne. Такие праздники на Кукушкин горе проводятся уже примерно с 2002 года. Tällaisia juhlia olemme viettäneet vuodesta 2002 alkaen. Se kaikki alkoi tuomioyhtiön aloitteesta. Järjestettävä juhla ei ole välttämättä juhannus. Se voi olla pikkujoulu, äitienpäivä tai jokin muu. Joskus meillä tulee vieraita Suomesta, Udmurtiasta ja Mordvasta. Taustalla on kuitenkin suomalais-ugrilaisten kansojen kulttuuri. Järjestettävät juhlat kohdistuvat ennen kaikkea inkerin suomalaisten ja karjalaisten kielen ja kulttuurin säilyttämisen, vaalimisen ja edistämiseen. Tilaisuuden järjestivät Karjala-Suomi-ystävyysseura, Chalnan aluehallintovirasto ja Tuomi-etnokulttuurikeskus kansallisen ja alueellisen politiikan ministeriön tukemana. Tänään me juhlimme täällä perinteistä suomalaista kesäjuhlaa juhannusta. Juhannus on eräs tapahtuma, joka kuuluu meidän hankkeeseemme suomalaisen kalenterin juhlat. Tämä hanke on omistettu suomalaiselle perinteiselle kulttuurille, johon kuuluu myös paitsi suomalaisia juhlia, suomalaiset laulut, suomalaiset puvut ja paljon kaikkea muuta. Tänään täällä on paljon vieraita ja minä itse olen iloinen siitä, että paljon ihmisiä on kiinnostunut tähän juhlaan ja tulivat tänne juhlimaan meidän kanssa. Kruuga, Kulkuset, Lastenpiiri, Tuomi ja Besudainen yhteyden esitykset saivat juhlavieraansa laulamaan ja tanssimaan yhdessä. Ritva Milentjeva tietää, mikä taika teki juhannuksesta oikean juhlan. Esityksiä, lauluja, tansseja. Aina kokko meillä oli järjestetty tässä aukeamalla. Sitten seppeleitä punottiin ja sitten jokeen laskettiin. Ja tanssittiin ja laulettiin, pidettiin hauskaa. Tarjolla oli myös aitoa karjalasta ruokaa sekä käsityömestareiden tekemiä esineitä. Kiintoisat kisat myös viihdyttivät juhlavieraita. Me asumme täällä lähellä kesämökillä ja joka vuosi tullaan koko perheen kanssa juhlimaan juhannusta. Tulemme tänne Käkimäelle, se on ihana paikka ja on kiva katsella näitä erilaisia kansallisyhtyeitä, tanssiyhteitä, olla mukana muun kyläväen kanssa. Se on kiva, että sellaisia juhlia on kylissä. Minä olen ensimmäistä kertaa nyt tässä juhannusjuhlassa ja olen aivan sitä mieltä, että on erinomainen juhla. Kiitos järjestäjille, kiitos kaikille, jotka ovat tämän juhlan järjestäneet. Erinomaisen hyvin järjestetty, paljon ihmisiä on tullut tänne ja olen sitä mieltä, että tätä perinnettä on jatkettava ehdottomasti. Olen aivan ylpeä siitä, että kansalla on vielä voimaa ja halua järjestää tämän vastaavia juhlia. Toivottavasti ensi vuonnakin meillä on ilo viettää juhannusta Käenmäellä. Nadežda Momotova, Igor Jerichovskij, Aleksei Kostenko, viestit Karjala-Viitanasta.